Kiitoksia oikein paljon. Tämä on miellyttävä tilaisuus ja tilanne. Metsähallitus on sillä tavalla tuttu organisaatio, että minun ensimmäinen työnantajani oli Metsähallitus. Minun isäni oli metsuri ja minä olin sitten lukioikäisenä auttamassa häntä. Minulla on ensimmäiset merkinnät tosiaan Metsähallituksen palkkanauhalta, joten tunnen organisaatiota jollakin lailla ainakin, mitä tulee metsissä kävelemiseen ja uitten kantamiseen. Mutta voi sanoa, että tässä välissä on tapahtunut kaikenlaista muuta sen jälkeen yliopistomaailma on vienyt mennessänsä ja Jalasjärveltä olen kotoisin ja entinen pääministeri Mari Kiviniemi hän on myös jalasjärvinen syntyään. Vaasassa olen opiskellut ekonomiksi ja väitellyt Oulun yliopistossa ja nyt olen ollut sitten laskentomen professorina tässä yliopistossa tai Rovaniemellä 5 vuotta. Tämä metsähallitusteema on siinä mielessä kiinnostava ja olin todellakin iloinen siitä, että sain tämän mahdollisuuden sanoa asiasta jotain. Tietenkin on sanottava, että nämä lähtökohdat ja taustat, joita tässä hyvin kuvattiin, eivät ole minulle entuudestaan tuttuja, joten tämä on tämmöistä perehtymistä tähän teemaan ja aiheeseen, ja sen millä tavalla mä tätä aihetta on nyt sitten käsittelemässä, niin liittyy tämmöisiin yleisempiin kysymyksiin siitä, että millainen on valtio tai julkinen omistaja, kun toimii tämmöisessä business maailmassa ja business toiminnassa, joten yksityiskohdat ei sillä tavalla ole niin hyvin hallussa, mutta ehkä enemmänkin tämmöiset omistajaohjausasiat ja isommat periaatteellisemmat kysymykset, niin niistä uskon, että minulla on jotain annettavaa tälle kuulijakunnalle. Hieman taustoja siitä, että mistä tässä minun nähdäkseni on vahvasti kysymys, on kysymys julkisjohtamisesta, siitä, että kuinka julkisia organisaatioita tulee tässä maailmassa ja tässä maassa johtaa, ja siinä on tämmöinen suuri suuntaus ollut jo useiden kymmenien vuosien ajan siitä, että yritysmäistä toimintatapaa pitäisi saada julkisen sektorille luotua, ja tämä kehitys on niin kuin hyvin vahvaa ja hyvin pitkälle edennyt tässä maassa. Käsitys virkamiesten rationaalisuudesta, korkeasta etiikasta ja yleisen hyvän ajamisesta korvautuu yksityisten markkinoiden ihailulla ja idealisoinnilla. Teesit voidaan esittää olevan tässä taustalla. Tulostavoitteet on hyvin vahvasti viety eteenpäin, ne on hyvin vahvasti esiintyy monessa julkisessa organisaatiossa. Se, että kuinka hyvin siinä sitten osataan kiteyttää se, että missä tulisi olla hyviä ja mitä ovat ne tulokset, on sitten jossakin määrin epäselviä. Yliopisto on yhtenä esimerkkinä tässä kehityksessä. Professoreiden julkaisumääriä ja opiskelijoiden läpimenoaikoja seurataan hyvin intensiivisesti ja koetaan, että se tuo sitten sitä hyvää yhteiskunnalle ja se kertoo sen yliopiston hyvästä toiminnasta, tehokkuudesta ja tuottavuudesta. Johtajan palkitseminen on tässä hyvin keskeinen kuvio myös. Se, että millainen valtio-omistaja tutkimuskirjallisuudessa on, millainen käsitys valtiosta omistajana on hyvin epäselvä. Kirjallisuus esittää kaksi ääripäätä, kahden ääripäänlaista tulkintaa siitä, että miten se valtio tai julkinen taho toimiessaan osana liike-elämää, millä tavalla se vaikuttaa siihen yhteiskuntaan ja siihen toimintaan ylipäätään. Ensimmäisenä on tämmöinen hyväntekijän
niin kuin käsitys, että valtio-omistaja tai valtio-julkinen toimija on hyvän tekijä. Tämmöinen pyyteetön hyvän tekijä on se toinen tuota lähtökohta, jossa sitten tarkoituksena on tukea heikosti menestyviä, jolla katsotaan kuitenkin pitkässä juoksussa olevan yhteiskunnallista merkitystä ja arvoa. Toinen tällainen hyvin vastakkainen näkemys on se, että kysymys on poliittisen valta-aseman ylläpitämisestä ja sen pönkittämisestä. Ja siinä ovat sitten yritykset ja liike-elämä tällaisina työrukkaisina, tällaisina työkaluina, jossa tarjotaan sitten näille valtaa pitävien kannattajille työtä, etuisuuksia ja palkintoja. Jos katsotaan niin kuin laajemmassa kuviossa, niin minusta Suomi on jollakin tavalla ehkä, jos se aika, minkä minä olen tätä elämää elänyt ja tätä maailmaa katsonut, niin ehkä suomalainen niin kuin traditio on ollut ehkä tässä hyväntekijän tyyppisessä tekemisessä, eli sillä, missä on ollut puutetta ja missä on ollut tarvetta, niin siellä on, sinne on rakennettu sitten tämmöistä julkisrahoitteista apparaattia. Mutta sitten kun mennään Suomen rajojen ulkopuolelle, niin tämä käsitys muuttuu aika lailla toisen näköiseksi. Ja tämä jälkimmäinen osa ehkä enemmän nousee sieltä, sen tyyppisistä taustoista siitä, että mikä se julkisomistaja oikeastaan on olemassa. Jos tätä ideaa viedään eteenpäin, niin se tarkoittaa silloin sitä, että valtio-omistajista yritystoimintaa tuodaan sellaisille aloille, jossa on alhainen heikko kilpailu tai vähäinen kilpailu, jossa sitten on monopolivoitoille mahdollisuus sitten menestyä, jolloin nämä valtaa pitävät, kun heillä on olemassa näitä kannattajia, niin he saavat hyviä positioita ja hyviä paikkoja tässä yhteiskunnassa. Se, että missä me nyt ollaan, ollaanko me tässä jommassa kummassa tässä ajassa vai olemmeko myöskin välimaastossa, on tietysti sellainen asia, mihinkä ei välttämättä pysty antamaan vastausta, mutta on kuitenkin miettiä sitä, että millä motiivilla poliitikot ovat liikenteessä ja millä tavalla tässä tämä maailma niin kuin kehittyy ja tietysti mikä se meidän paikkamme tässä kokonaisuudessa on. Ja tietysti voi ajatella, että tätä jälkimmäistä ei voi viedä ihan viljana ja vapaana, vaan voi ajatella, että äänestäjät siitä voi jossakin vaiheessa siihen myös puuttua. Tästä uudesta mallista tämä nyt on tällainen oma tulkintani siitä, näyttää olevan kuitenkin niitä luontopalvelut, ei nyt tänne liiketoimintapuolelle menisi, mutta näistä on tarkoitus, mun ymmärrykseni mukaan tässä, tarkoitus siirtää toimintoja tytäryhtiöihin ja metsätalousosakeyhtiöön. Tällaisena se minulle näyttäytyy tämä konteksti, jossa ollaan menossa. Tosiaan luontopalvelu taisi olla niin, että siitä ei ole tarkoitus tehdä tytäryhtiöitä, mutta liiketoiminta, joka on täällä, niin näitä olisi nyt selkeästi sitten siirtymässä tänne osakeyhtiö, osakkuus, tytäryhtiö maailmaan. Ja se paine tulee sieltä EU:n suunnalta, näin olen tämän itselleni selvittänyt. Jos ajatellaan organisaatio tämmöisenä ohjaus- ja valvonta-asiana, kysymys on nimenomaan siitä, että miten organisaatio pitäisi ohjata ja valvoa ja mikä on sellainen omistajaohjauslinja tämmöisissä asioissa, niin tässä on Oudsin, joka toimii Los Angelesissa UCLAn professorina, on jo vuonna 1979 esittänyt tämmöisen kolmijaon siitä, millaisia ovat mahdolliset ohjausmallit. On markkinaohjaus, jossa hinnat kertovat kaiken, jossa on voiton tavoittelu, että meillä ei ole mitään muuta velvollisuutta kuin tuottaa voittoa. Hinnat ja kustannukset ovat kaikkein tärkeimmät. Sitten toisessa ääripäässä on tämmöinen klaaniohjaus, jossa on ammattiylpeys, sitoutuminen, erityisosaaminen, hyvin tämmöinen vahva kutsumus niin kuin tehdä hyvää
perinteiset arvot ja traditiot, josta käsin sitten organisoidutaan toisena ääripäänä. No tähän väliin jää tämmöinen byrokratiaohjaus silloin, kun nämä kaksi ei toimi. Silloin, jos tämä ei toimi ja myöskään hinnat ei kerro kaiken, niin päästään tähän byrokratiaohjaukseen, jossa sitten lainsäädännön avulla toimitaan. Ja sen avulla luodaan sitten nämä periaatteet ja ohjataan sitä organisaatiota. Siellä on säännöt, lait ja asetukset. Tästäkin voi niin kuin miettiä sitä, että olemmeko me nyt siirtymässä entistä enemmän tänne markkinaohjattuun maailmaan tässä kokonaisuudessa. Siltä se minusta näyttäisi olevan tämä kupletin juoni, jonka tämä niin kuin vähitellen on siirtymässä, tai sen tyyppinen trendi on yhteiskunnassa vallitsemassa. Transaktiokustannukset on se termi, jota tässä pitää miettiä, on se, että miten asiat pitäisi organisoida niin, että päästään mahdollisimman hyvään lopputulokseen. Jos me muodostetaan pieniä yksiköitä tai iso yksikkö jakautuu pienemmiksi kokonaisuuksiksi, vaikka osakeyhtiöiksi, tytäryhtiöiksi, osakkuusyhtiöiksi tai on liiketoimintamallia ja monta muuta konstellaatiota tässä kokonaisuudessa, niin tämähän kasvattaa transaktiokustannuksia. Siis sellaista sopimisen, koordinoinnin, motivoinnin kustannuksia, joka syntyy sen systeemin pyörittämisestä. Meillä tulee olla sopimukset, meillä tulee olla paragraafit siitä, että kuinka toimitaan ja kuinka päätöksenteko tapahtuu, kuka tekee päättää mistäkin, kellä on mahdollisuus päästää mistäkin asiasta. Tähän liittyy myös tämän informaation epäsymmetrian kasvu. Informaation epäsymmetria tarkoittaa sitä, että eri toimijalla ei ole samaa informaatiota käytettävissä, joka mahdollistaa sen, että tämän informaation edun omaavat toimivat voivat toimia omaan pussiinsa sen organisaation kokonaisedun vastaisesti. Et meillä on metsähallitus olemassa, jossa meillä on monenlaisia yksiköitä, ja jos se konserniohjaus ei toimi tai se ei ole tarpeeksi vahvaa, niin silloin yksittäiset yksiköt saattavat ryhtyä aktiivisiksi ja näkevät mahdollisuutensa käyttää sitä informaatioetuaan hyväksi, jolloin kokonaisuus kärsii. Tästä informaation epäsymmetriasta olen esittänyt vielä toisen esityksen, jossa on vielä tarkemmin kuvattu siitä, että minkälaisia ongelmia saattaa syntyä siitä, kun tämä informaatio ei ole tasaisesti jakautunut eri toimijoille ja sitä kautta voi syntyä ristiriitaisia tavoitteita. Haitallinen valikointi siinä sopimuksen teon yhteydessä tai ennen sopimuksen tekoa ei kerrota kaikkea olemassa olevaa, hallussa olevaa tietoa omasta nykytilasta ja tulevaisuuden näkymistä esimerkiksi tulosta ohjaavalle ministeriölle, tai sitten Metsähallituksen sisällä tytäryhtiöt eivät kerro kaikkea olennaista Metsähallituksen konsernin johdolle, jolloin se johtaa vääränlaisiin päätöksiin. Jos me ajatellaan nyt tytäryhtiöiden perustamista, niin se, että kuinka kannattavaa ja kuinka hyvää bisnestä on esimerkiksi näiden siirtyvien toimintojen osalta, voi syntyä erilaista kuvaa siitä, kun vähän riippuen siitä, keltä sitä asiaa organisaatiossa kysytään. Toinen on moraalikato. Siinä on ongelmana se, että jos ei pystytä havaitsemaan johdon tai toimijoiden työpanosta, mikä yleensä on se faktuaalinen tilanne, että mehän emme tiedä tarkalleen toinen toistemme työpanosta, sitä ei voida havainnoida suoraan, niin se voi johtaa myös ongelmiin, jolloin sitten jos yksiköllä menee huonosti,
niin se pystyy vakuuttamaan tämän ohjaavan yksikön siitä, että se tilanne, mikä nyt on tapahtunut, se johtuu meistä riippumattomista syistä, jolloin paremmalla informaation kululla voitaisiin tietysti välttää näitä, vahvalla konsernin ohjauksella voitaisiin näitä tämän tyyppisiä ongelmia välttää. Perinteinen metsähallitus, no tässä ajatellaan, että näitä nämä transaktiokustannukset ovat varsin alhaiset, on tämmöinen iso möhkäli, jossa yksiköllä ei ole kovin paljon valtaa omiin kustannuksiinsa tai sitomansa pääomaan, jolloin ongelmana on se, että nämä toimijat, jotka ovat tekemisissä metsähallituksen kanssa, eivät saa kokemiinsa ongelmiin ratkaisua ajallaan. Se on byrokraattinen ja hidas. En tiedä, onko näin, mutta jos me halutaan niin kuin havainnollistaa sitä, mitä syntyy, jos meidän transaktiokustannuksia ja luodaan näitä yksiköitä tänne metsähallituksen sisälle, niin se saattaa parantaa kyllä tätä. Eli nämä toimijat saavat, metsähallitus muuttuu tehokkaammaksi ja tuottavammaksi ja kannattavammaksi, mutta samalla transaktiokustannukset täällä talon sisällä kasvavat, koska joudutaan sopimaan ja jakamaan työtä, tulee erilaista johtajaa, erilaista vastuuyksikköä, ja se luo enemmän transaktiokustannuksia. Et jossakin määrin tämä plus-miinus nollasumma peli, se ei välttämättä ole sitä, mutta sekin mahdollisuus on olemassa. Tai sitten se, että nämä parannukset tapahtuu näihin suhteisiin, eivät ole niin suuret, että ne kattaisivat nämä transaktiokustannukset tästä tekemisestä. Et paremmalla se, joka tuntee metsähallitusta lähemmin, niin pystyy mieltämään sen, että onko tässä ollut jotain erilaisia vaiheita historian saatossa ja mihinkä suuntaan nämä kehitystrendit sitten ovat mahdollisesti viemässä tässä tätä kokonaisuutta. Johtaminen ja ohjausvälineet, tässähän on nyt tärkeintä on tietenkin se, että ihmiset organisaatiossa toteuttavat organisaation päämääriä ja strategioita. Sitähän tässä niin kuin kaiken kaikkiaan pitäisi olla kysymys. Mutta tärkeintä on, tai ongelmallistahan tässä on aina se, että tunnetaanko me kuinka hyvin nämä organisaation päämäärät. Tiedetäänkö me, mitä varten me olemme olemassa. Tietääkö metsähallitus, miksi se on olemassa ja mitä sen pitäisi tehdä, jotta se saavuttaisi organisaation päämäärät ja tavoitteet. Sehän on erittäin, erittäin tärkeä kysymys. Nämä ohjausvälineet sitten, mitä on olemassa, on tämä toiminnanohjaus, kulttuurin ohjaus ja sitten tulosohjaus, joka näkyy niissä tavoitteiden, esimerkiksi rahamääräisten tai volyymiin liittyvien tavoitteiden saavuttamisessa. Tässä tämä tavoitteiden asettamisasia on vielä selkeämmin esitetty. Eli tärkeintä on tämä tavoitteiden asettaminen, sitten on niiden täytäntöönpano, strategian muodostaminen, strateginen ohjaus ja sitten seuranta ja arviointi. Täällä on fokus ulospäin, eli mietitään se organisaatiota toimijana muiden toimijoiden joukossa, ja se on ylimmän johdon vastuulla. Ja sitten kun ajatellaan tätä ohjausta ja valvontaa täällä strategian toteutuspäässä, niin täällä me katsotaan organisaation sisäänpäin ja mietitään sitten, että mitä me olemme tehneet ja mitenkä meidän tulisi tämä tehdä ja pitäisikö kenties strategiaa tarkistaa.
No, tässä on tällaista taustapohdiskelua ja nyt sitten näitä haasteita, joita mä oon tässä 7 kappaletta muistaakseni löytänyt. Jos metsähallituksen tavoitteena on metsien hoitaminen tai käyttäminen ja suojelu, niin, ja toisaalta se, että me pyritään tekemään tätä liiketaloudellisin periaatteiden kanssa, niin voi kysyä, että onko tässä olemassa jonkinlainen ristiriita. Onko nämä niin kuin mahdollista sovittaa yhteen? Minusta, niin kun sanotaan osakeyhtiöitä, niin osakeyhtiön pitäisi niin kuin pystyä voitomaksimointi, jos sanotaan niin kuin oikein suoraan. Ja se on osakeyhtiön perusidea, että tehdä omistajille voittoa. Se, että kuinka tässä on tämä tasapainoilua, sehän näyttää esiintyvän aika vahvasti tuolla Metsähallituksen dokumenteissa. Jos siellä lukee Kankaan ja kumppaneiden tekstejä, niin siellä puhutaan tasapainottamisesta, ristiriitojen kanssa elämisestä. Ja sehän niin kuin osittain voi ajatella, että se johtuu tämän tyyppisistä asioista, ja toimitaan osittain kilpailuolosuhteissa ja toisaalta on tällaisia yhteiskunnallisia velvoitteita, jotka ovat aika sitovia, aika vaativia, ja sitten kolmantena meillä voi olla EU:sta tulevat paineet. Eli yhteiskuntavastuu saattaa tässä kaventua tässä liiketaloudellisten periaatteiden rynnistyksessä. Toinen asia on se, että voidaan näitä liiketaloudellisia periaatteita tulkita hyvin lyhytnäköisesti. Voidaan ajatella yhden vuoden tulosta tai voiton tuottamista. Tässä näytti olevan siltä, että nämä kaikki osakeyhtiöt olivat joidenkin tietojen mukaan kaikki näyttivät olevan kannattavia, niin tietysti voi miettiä sitä, että onko se tässä tilanteessa nyt sitten niin kuin ainut tavoite, vai pitäisikö miettiä myös sen yhteiskuntavastuun näkökulman kautta tätä kysymystä. Jos me katsotaan vielä tätä yhteiskuntavastuun konkretisoitumista Metsähallituksen dokumenteista, tässä viittaan nyt näihin julkisiin www-sivuihin, niin siitä ei ole juurikaan mainintoja toimintakertomuksessa. Tämä lukee kuitenkin, että yhteiskuntavastuumme on parempi kuin ylläkään pörssiyhtiö. Tämä on mielenkiintoinen niin kuin viittaus pörssiyhtiön, koska ei tässä ole nyt tekemisissä olla pörssiyhtiön kanssa tekemisissä. Mutta se, että miten sitä on arvioitu, jää hyvin epäselväksi. Emme tiedä, mitä tarkoittaa heidän tai Metsähallituksen mielestä yhteiskuntavastuu. Mutta sitten monasti siellä monessa kohtaa kyllä niin kuin viitataan muilla sivuilla näihin yhteiskunnallisiin tehtäviin ja vastuisiin, joten kyllä se niin kuin aika hyvin on niin kuin tiedostettu, mutta jos me ajatellaan toimintakertomusta, niin toimintakertomuksessa ei kyllä juurikaan loista niin kuin läsnäolollaan. Yhteiskuntavastuuraporttia oli laadittu joitakin vuosia sitten, mutta nyt kyllä viimeisten vuosien aikana siitä on luovuttu, en tiedä mistä syystä. Oliko se tämmöinen muotioikku? Sama tilannehan oli itse asiassa Nokia tällä vesilaitoksella. Jos olet hyvin tietä tämän Nokian vesiongelman joitakin vuosia sitten, niin siinä yhteydessä Nokia ryhtiin tekemään yhteiskuntavastuuraportteja, jossa mietittiin yhteiskuntavastuuta hyvin, hyvin vahvasti, mutta nyt näyttäisi olevan suuntauksena niistä luopuminen. Kaiken kaikkiaan. Voi miettiä, että mitä se oikein tarkoittaa se, että julkisomisten organisaatio laatii tai ei laadi yhteiskuntavastuuraporttia tai se ei näyttäydy kovin vahvasti tässä dokumentaatiossa. Tämä on myös sitä läpinäkyvyyttä, jota tässä äsken puhuttiin, että miten ne konkretisoituu ne sanat, joita käytetään tässä yhteydessä. Niille pitäisi löytyä aina sisällöt, eikä ne ei saisi jäädä vain yksittäisiksi sanoiksi ilman sitä, että millä perusteella asioista esitetään niin kuin niistä esitetään.
kilpailun näkökohdat, tästä aika hyvin jo maakuntajohtaja totesikin ja myös Ojalan puheessa puhuttiin näistä kilpailun näkökohdista, kilpailuneutraalisuus pitäisi olla julkisen ja yksityisen elinkeinotoiminnan välillä. Mutta tästä tulee semmoinen ongelma, että voiko tytäryhtiöt toimia niin kuin oikeasti, kuten oikeat osakeyhtiöt toimivat, jos siellä joudutaan niin kuin miettimään sitä, että eihän tämä nyt kuitenkaan riko näitä kilpailuneutraalisuuden vaatimuksia. Eli jos ajatellaan sitä, että sulla on kaksi organisaatiota, toista koskee tämmöiset rajoitteet, ja toista ei koske, niin se on se mennä sitä, että se, jota koskee nämä rajoitteet, siellä on kädet sidottu. Se ei pysty tekemään niin kuin töitä ihan täyspainoisesti. Tavallaan sen osakeyhtiön johto on niin kuin vähän vaikeassa paikassa. Se ei pysty tekemään niin kuin ihan sitä, mitä se haluaisi tehdä. Se on sidottu ja silloin joutuu kysymään, että miten tämmöisen organisaation suoriutumista sitten arvioidaan. Miten sitä voidaan sitä arvioida, että oletko tehnyt hommat hyvin vai huonosti, kun sä voit aina ikään kuin piiloutua tällaisten niin kuin sanojen taakse, että kun tässä pitää kuitenkin miettiä sitä, että markkinoilla säilyy jonkinlainen rauha ja meitä vastaan ei mitään syytteitä nosteta. Kolmas haaste, jonka tunnistin, on omistajaohjaus. Eli tämä ympäristö on hyvin haasteellinen ja sitten se, että kenenkä ohjauksessa tämä kokonaisuus nyt sitten on. Nämä tytäryhtiöt ilmeisesti ei kuulu valtioneuvoston omistajaohjaukseen, vaan ne ovat metsähallituksen, ei siis ei ML, vaan MH, omassa omistajaohjauksessa. Miten siellä sitten näitä erilaisia intressejä yhteensovitetaan ja syntyy, onko täällä muun muassa poliittisia intressejä myös olemassa, siitä en osaa sanoa tuon enempää. Palkitsemisjärjestelmät on myös hyvin akuutti asia. Lakiluonnoksessa puhutaan myös siitä, tai puhutaan, että hallitus päättää palkitsemisesta. Tulostavoitteiden asettaminen on kuitenkin erittäin haasteellista, varsinkin jos meillä on muitakin kuin liiketaloudellisia pyrkimyksiä. Eli se tulos, se voitollinen tulos ei mun nähdäkseni riitä tässä tilanteessa niin kuin ainoaksi kriteeriksi, vaan tulee niin kuin sisällyttää näihin tulostavoitteisiin myös tämmöisiä yhteiskunnallisempia velvoitteita, kuvastaisi sitä toimintaympäristöä, jossa tässä toimitaan. Suomessa on riittävästi huonoja palkitsemisjärjestelmiä. Tässä ollaan varmaan aika paljon samaa mieltä. Ne muodostuu usein johdon palkitsemisautomaateiksi ja ne saattaa olla hyvin lyhytnäköisiä. Lyhytnäköisyys viittaa siihen, että yhden kauden, yhden vuoden hyvä tulos riittää siihen, että johto saa bonukset. Mutta ongelma on se, että kun johto taas voi kokea sen niin, että minun hyvä suoriutumisen johtuu nimenomaan tai määräytyy nimenomaan näistä tavoitteiden saavuttamisista, niin sitten satalasissa tehdään töitä niiden saavuttamiseksi ja sitten se arkisempi aherrus jää taka-alalle. Se on erittäin vaikeata tekemistä ja varsinkin se, joka ohjaa tällaisia yksiköitä, jossa on aktiivista väkeä, jossa on näitä tulospalkkioita olemassa, niin sehän se keskusteluhan muuttuu hyvin toisen näköiseksi, hyvin toisenlaiseksi. Ja mitä nuorempaa meillä on tämä johtajakunta, niin sitä herkemmin he pitävät nämä niin kuin, heille kuuluvana perusoikeuteen, melkein virattavissa olevaan asiaan. Sitten jos meillä on virkavastuulla toimivia johtajia, niin tällainenhän ei sovi oikeastansa
oikeastansa tällaiseen maailmaan tällaiset tulospalkkiot. Jos ajatellaan sitä, mitä talouselämä on kirjoittanut siitä, että kuinka yksityisissä yrityksissä rahamääräisesti palkitaan avainhenkilöitä, niin se ei ole ollenkaan niin korkealla sijalla kuin monessa julkisessa organisaatiossa näyttäisi olevan. Nämä asiat, se on myös konfliktien siemen, eli syntyy erilaista väkeä organisaatioon, jotka sitten se voi myrkyttää jopa sen työyhteisön normaalin arkisen toiminnan. Viides haaste on governance-ongelmat. Se, että jos meillä on olemassa virkasuhteisia ja työsuhteisia samassa organisaatiossa, niin se ei ole lähtökohtaisesti hyvä tilanne. Yliopiston maailmassa kaikki on työsuhteisia tänä päivänä. Se, että jos meillä on iso omaisuusmassa, mitä nyt esimerkiksi Metsähallituskin edustaa, niin saattaa syntyä illuusio suuresta vastuusta ja suurista, jos katsotaan vaikka Metsähallituksen vuosikertomusta, tilinpäätöstä, niin tuntuu, että siellä nollat ei lopu ollenkaan, niin isoja summia on olemassa. Jos katsotaan tasetta, niin siitä voi syntyä illuusio, se metsä kyllä kasvaa siellä aika tavalla, vaikka siinä vieressä ei kukaan olisi katsomassakaan. Sitten jos ylijohto nimitetään kolmesta eri ministeriöstä, jos se on se tulema, niin sitä voi syntyä potentiaalisia koordinaatio- ja johtamisongelmia. Jos tulosohjaus on kahdella eli ministeriöllä, niin silloinhan siinä saattaa käydä niin, että ne omat yksikkönsä toimii hyvin itsenäisesti tai omistaa lähtökohdistaan käsin, ja se taas haastaa sen Metsähallituksen niin kuin oman tekemisen. Se saattaa muodostaa vain semmoisen kuoren siihen ympärille. Meillä on Metsähallituskuori olemassa, mutta siellä on hyvin vahvoja itsenäisiä yksiköitä, jotka sitten toimii omista lähtökohdistaan käsin, jolloin saattaa syntyä sitten erilaisia koordinaatio-ongelmia ja ongelmia sopia erilaisista asioista. Sitten jos on niin, että Metsähallituksen hallitus ei nimitä eikä erota toimitusjohtajaa, luontopalvelupäällikköä eikä erätalouspäällikköä, niin silloinhan siinä käy niin, että tämä Metsähallituksen oma hallitus muodostuu, sen merkitys, se rooli vähenee. Siellä on 8 ihmistä hallituksessa, niin siellä voi olla aika paljon ihmisiä, ja sitten jos ylintä johtoa ei pysty kuitenkaan nimittämään eikä erottamaan, niin onhan se aika mielenkiintoinen asetelma osakeyhtiö tässä minusta niin kuin osakeyhtiö maailma tässä minulla pyörii päässä koko ajan. Se asetelma on huomattavasti selkeämpi, kun hallitus kantaa tämän vastuun tämmöisistä asioista. Nythän se tulee ikään kuin ulkoa päin tulevat nämä, tai jossakin määrin on uhka sille, että nämä tulee ulkoa päin nämä henkilöt, ja Metsähallitus itse ei pysty siihen sillä tavalla vaikuttamaan. Hallituksen jäsenen päätymysvaatimukset, mitä keitä he ovat sitten ja millä osaamisella siellä ovat ihmiset töissä. Se kuitenkin päättää tulospalkkioista, joten aika niin kuin konstikas on tämä asetelma niin kuin tässä mielessä. Et kyllä mä niin uskon, että tämä niin kuin toimii, mutta tässä on tämmöisiä niin kuin ristiriitojen ja ongelmien mahdollisuuksia, ja tietysti ajan kulumisen myötä se saattaa pahetua ja mennä johonkin tämmöiseen kulmaratkaisuun sitten tai nurkkaratkaisuun. Metsätalousyhtiöstä, siitä saamme kuulla varmaan hetken päästä lisää, mitä se voisi pitää sisällään.
kysymyksenä, joka nousee tästä, on se, että onko metsäteollisen puunsaannin turvaaminen, niin kuin, kuinka korkealle se nousee tällä asteikolla suoriutumisen arvioinnissa, vai onko korkea tulos, vai onko joku muu tavoite, johon tässä niin kuin pitäisi päästä. Ja kuka tätä sitten ohjaa, tätä metsätalousyhtiötä, onko se Metsähallitus itse vai joku muu taho. Käsitykseni mukaan se saattaisi olla Metsähallitus, ja onko se sitten se Metsähallituksen hallitus, joka sitten sitä ohjaa, vai miten se sitten konkretisoituu. Mutta emolla tulee olla osaamista, kykyä, tahtoa, valvoa metsätalousyhtiöitä ja tytäryhtiöitään. Tämä on niin kuin se, jos me puhutaan niin kuin konsernista, niin konsernissahan pitäisi olla jonkinlaista konsernin ohjausta. En tiedä, miten tässä tämä asia on mietitty, mutta pahimmassa tapauksessa tämä on tällainen kuori, jonka sisällä on sitten kuitenkin hyvin itsenäisesti toimivia toimijoita. Eli onko vahva emo ja vahvat tyttäret, se on se perus niin kuin kysymys. Läpinäkyvyys, avoimuus. Viimeisenä asiana, osakeyhtiötähän ei kosketa samat julkisuusvaatimukset kuin mitä koskettaa valtionvirastoja. Viranomaisten hallussa ovat asiat ovat julkisia, mutta sitähän ei osakeyhtiöillä on omia liikesalaisuuksia, jonka taakse se voi myös sitten tarvittaessa piiloutua ja jättää, että siinä mielessä tämä vaatimus avoimuudesta, niin se voi jäädä vähän hurskaaksi, jos nämä ovat liikeosakeyhtiöiden sisäisiä liikesalaisuuksia ja niistä ei sitten pystytä tuota sen enempää kertomaan. Aikaisemmin jo puhuttu tästä, että informaation etua voi käyttää myös nämä osakeyhtiöt omaksi edukseen Metsähallituksen sisällä, joita ovat nyt sitten nämä kaksi asiaa. Budjetit ja kannusteet saattaa olla sellaisia, joissa yhtiöt voivat informaation etua hyväksi käyttämään tehdä sopimuksia, jotka on epäedullisia Metsähallitukselle. Ja sitten on tämä valvonnan ongelma, kun meidän pitäisi pystyä myös valvomaan sitä, että nämä tyttäret tekee työnsä mahdollisimman hyvin, mutta nythän meillä on se ongelma, että me emmekin tiedä, että mitä niiden pitäisi tavoitella, kun meillä on ristiriitaisia tavoitteita, niin tämä on niin kuin tämmöinen aika, mun nähdäksi tämä menee aika vaikeaksi. Se, että voidaanko me tätä moraalikatoa niin käytännössä kontrolloida, kun aina voidaan sanoa, että mutta kun me nyt tavoitettiinkin tästä niistä yhteiskunnasta vaikuttavuutta. Me tästä koettiin, että yhteiskunta-asiaa edistää, eikä sitä voiton tuottamista. Sitten just ulospäin oleva avoimuus on tärkeää, että tässä sitä puhuttiin tästä kilpailuneutraliteetista, sitä riskisubventiosta myös aikaisemmin, mikä oli erittäin hyvä, tuli esiin. Tässä on siirtohinnoittelun mahdollisuus tietysti olemassa, jolla voidaan myös sitten, jolla on se, että ne pitäisi perustaa markkinaehtoisiin siirtohintoihin, mutta läheisyys saattaa luoda siihen tiettyä tuttuutta ja semmoista konsernin avustusta, joka se on kuitenkin kielletty lainsäädännössä, osakeyhtiöt ja osuuskunnat saa antaa konsernin avustusta verotuksessa, niin se ei olisi mahdollista tässä kokonaisuudessa, mutta me voi tässä on kuitenkin olemassa edelleen tällaisia subventiomahdollisuuksia, joka tietysti niistä on hirveän vaikea päästä eroon, jos meillä on niin kuin entuudestaan meillä on olemassa tietynlainen toimintatapa ja sitten ollaan siirtymässä uuteen toimintatapaan, niin ne vanhat käytänteet saattavat siirtyä niin kuin perintönä sille uudelle toimijalle näkökulmia tässä on olemassa jotka niin kuin tutkijan
tutkijan näkökulmasta nousee esiin. Suurimpina haasteena minä pidän tätä ongelmaa siitä, että mitä me oikein niin kuin tavoitellaan, mihinkä me pyritään. Se tietysti on mahdollista, että kaikki menee oikein hyvin ja mitään konflikteja ei synny, mutta siitä saattaa tämä Metsähallituksen niin kuin kokonaisuuden näyttäytyminen niin kuin selkeänä ja kirkkaana tässä maailmassa, niin se ei välttämättä toteudu, mutta aika sen nyt näyttää sitten meille, mitä tästä syntyy, ja onnea vaan matkaa kaikille, jotka tässä tekevät töitä. Arvostan työtänne ja haaste on niin kuin, ainakin minun nähdäkseni aika moinen. Kiitoksia.